Joo, niin kuin vaimo sanoi, että että ei yhtään ihmettele, että mä pidän partaa, kun tulee semmoinen baby face. Corrupted install. Ehkä. Näköjään tosiaan niin päivityksen jälkeen piti tarkistaa uudet tiedot. Mielenkiintoista. Täällä taistellaan. Thank you.
Mä pelaan pelejä, jota teidän ei tarvitse. Teidän ei tarvitse. New World. Joo, eikä mitään niin ihmettä, siis hyvin samaa. Mutta se mikä toimii, niin se toimii tosiaan. Joo, kanavalta löytyy gameplaytä. Mä oon tässä jonkin verran kokeillut sitä tosiaan. Joo, tää on aika paljon grindaamista. Paljon niinku tota noin niin näitten niinku resurssien hakemista. Ja nimenomaan niinku tässä on se, että sä keräät resursseja käytännössä. Ja vaikka vaan PvE:tä vaan tekisit, niin sä silti maksat verot kaikista, miten sä craftaat sille alueelle, missä sä oot. Esimerkiksi tää vihreä osapuoli on tämä niin kuin, tämän alueen johtaja. Mun periaatteessa kannattaisi mennä mun keltaisen puolelle craftaamaan ja tekemään resursseja, hyödyttäisi niitä. Joo, tässä on kolme osapuolta, jotka tappelee. Joo. Aika moni on ottanut itse asiassa Planetsideista tuota vaikutteita. Joo, siis kolme osapuolta sen pitäisi toimia niin kuin toi ikiliikkuja, mutta tässä se ei jotenkin, yksi osapuoli voi voittaa. Esimerkiksi Esossahan oli niin, että se oli nimenomaan niin kuin Planetside-idea, se PvP siellä oli kolme osapuolta, yrittää vallottaa karttaa. Niin täällä taas, katsotaas nyt tätä näin, täällä se on about tällainen, se on purppurat on tässä näin, keltaiset ja vihreät vähän näin. Ne on tämmösiä tiedemiehiä, velho tiedemiehiä. Purpura on aina paha. Purpura oli paha Planetside 2. Meidän täytyy varmaan joskus ihan porukalla täällä pelata leirillä. Tuo oli Svehenham. Eikö vaan usko vai? Totta kai. Mitä sä kuvittelit? Kaikki pelaa joko vihreä tai purppura. Keltainen. Joo, keltainen. Keltainen. No niin, ja nyt voi tässä logata ulos, niin tässä kohtaa niin sitten. Lokkausongelmat on korjattu, niin pääsee uudestaan peliin. No ja jatkamme matkaa sitten. Jatkamme matkaa tästä. Nimes puhutaan.
Bokseja. Okei, yksi masteripointti. At Barbarian. Taas nyt. Barbarian tuo huomattavasti kovempi. Mikään aikaisempi. Tämä on ihan
kiva. On ihan meh. Ja ne on käsittämätön penetreittiksi. En olisikaan halunnut osua. Thank you.
kuntoinen paikka, mutta tää on vaan korruptoa paneella täynnä. Jää vähän nurkkaan tuossa äsken. Tästä ei tiedä kai. Tuossa on jotain ja tuolla on jotain. Hei, Wulfi. Rautaa kyllä, kiitos. Thank you.
Azottia tuli. Se on ihan hyvä. Korruptoina näitä vihanneksia tai jotain. Friends of the Druid. Ehdottomasti parempi. Tässä on huonompi panssari, mutta silti siltä saa perustatteja. Mm.
Okei, ainakin yksi vielä. Hienova. Vielä tuo viimeinen paikka pitäisi vapauttaa, niin sitten voi itse asiassa jatkaa muihin tehtäviin. Jatketaan, tämä menee nyt vähän palasina. Ei se mitään.